ja nyt Aki Parviainen kiskaisi 87-8 metriin korkealta lähtee ja nyt se menee pitkälle. Siinä se on! Siinä se on! Ai, ai, ai! Viides heittokierros ja Aki Parviainen taitaa... He'll be expecting to challenge Zalesny for gold, and that could well put him in the gold medal position in this first round. Tässä on mies, joka on kisan kakkosena ensimmäisellään 86-24. Ennen uutisia nähdyn 3000 metrin miesten kisan aikana heitettiin ensimmäisellä kierroksella kovia tuloksia. Ja näin lähtee Hektin keihäs toisen kerran ja lentää pitkälle, lentää kauas ja on yli 90 metriä! 7 Zalesny kakkosena ja Katsiouris nyt 5-7 kierros ja sieltä lähtee hirmuinen veto, nousee korkealle ja menee pitkälle. Katsiouris heittää reilusti päälle 90 metriä. Tämän kisan kärjessä, mutta onko kauan, sillä nyt heittoon vuoroon tulee Andreas Torkildsen Norjan tänä kautta. Tällä kaudella heittänyt jo Norjan ennätykseen 90-13 ja siitä lähtee Torkildsenin veto. Keihäs kaartaa pitkälle ja nyt menee yli 90 metriä. Sää Torkildsen ylivoimaisessa johdossa. Jarkko Koskivähälä on nyt kolmantena 77-23 ja piiska rävähtää jälleen. Ja pitkämäen keihäs tulee pitkä! Diego, sixth and final round of this javelin competition, and he really has had an 86-53 followed, which followed an 85-95. He really is getting confident and hammers that one out, but it's not. Oh, look at that! It's just outside the.